Olisi keskiviikko, kello on pian tulos 3. Ulkona on vähän tommonen kosteempi ilma nyt. Siellä on ehkä jotain 14 astetta. Mukavasti noin sateet on puhdistanut ilmaa. Edelleen silti ehkä vähän liian lämmin meikäläisellä. Tuli kuuma, vaikka oli pelkkä teepaita päällä ja viileä tuuli. Mutta huomattavasti parempi kuitenkin kuin aiemmin. Ja täällä sisällä on lämpötila nyt laskenut 30, melkein 29. Eli täälläkin on nyt vähän niin kuin mukavampi ollut olla ja saanut paremmin nukuttua. Mutta joo, meikäläinen kävi tossa tosiaan just kaupassa ja pian tsekkaillaan, että mitäs noista kauppakasseista löytyy. Ja mä en tiedä nyt, että unohdinko mä jotain hommata. Mutta sanotaan, että tuolla on nyt kaikki sillä lailla tarpeelliset, ettei nyt tarvi ainakaan takaisin lähteä. Meillä pitäisi olla perjantaina treenit, niin mä voisin treenien jälkeen tarvittaessa hakea kaupasta ne mahdolliset unohtuneet tavarat. Tuosta tulikin mieleen, että joskus kun meikäläinen meni treenien jälkeen kauppaa kitaraselässä, niin siellä oli pari mummoa keskellä käytävää rinnakkain joidenkin vitun rollaattorien kanssa tai jotain. Olikohan ne ostoskärryt, en mä muista, niin juoruumassa. Ja meikäläinen yritti pujotella sit niitten välistä ja vahingossa kolautti sitä toista mummeliin kitaralla päähän. Se oli tosiaan mun selässä ja se oli vähän sillä lailla, että siinä oli muutenkin ahdasta. Mut mä en tosiaan tuntenut tosta mitään huonoa omaa tuntoa, tietysti pahoittelin, niin kuin hyvin tapoihin kuuluu. Mut eipä noi tehnyt mitään väistöliikettä, vaikka näki mut niin kuin selvästi tulevan sieltä. En mä tiedä, mistä toikin tuli mieleen. Mut oli tuolla taas niinku muutama vanhusta saatana pyörimässä. Et mä en ymmärrä, miten se on niinku mahdollista, että aina kun on joku semmonen helvetin hidas tyyppi, mikä niinku, siis mua vituttaa hinuttaminen yli kaiken. Niin totta kai se on niinku ekaks siinä yhdellä hyllyllä, kun meikäläinen menee tien tukkeena. Ja sitten kun mä menen hakemaan jotain, niin kun mä menen tyyli kahvihyllyllä, kissaruokahyllyllä tai jotain, niin eiköhän se sit sama tyyppi saatana, niin maailman nopeimmin on liikkunut just siihen kohtaan, mihin mä oon menossa. Mä en ymmärrä. Ja sit kun ajattelee, niin kun, että johas nopeasti sit kassalle, ja helvettiin täältä, niin eiköhän sitten hinuttaja ole ehtinyt jotenkin jo siihenkin laskemaan jotain saatanan kolikoita. Mut joo, ei siitä sen enempää. Meikäläisellä kävi tossa taas villain vähän paskat jutut, kun mulla oli vähän semmoinen fiilis, että toi omituinen höpöttäjä hyökkää tuolta kämpästä just silloin, kun mä oon käytävä, mä en olisi nyt jaksanut sitä. Sitten mä yritin nopeasti avata tuota oveen, niin enköhän mä onnistunut tipauttaa lompakkoni ja mun kaikki vitun kortit levisi tuohon rappukäytävään. Meikäläinen kirosi semmoisen ääneen, että varmaan kuuluu saatana joka paikkaan. Ja sitten yritin kotiin sisään totta kai treeniksen avaimella. Mulla on 2 mustaa avainta ja mä aina vittu valitsen niistä väärin. Mut joo, tsekkaillaan nyt nää kauppakassit. Tässä ei tosiaan oo mitään merkittävää tapahtunut. Noi treenit on erittäin positiivinen juttu, jos ne saatais onnistumaan. Mä otin vähän noita tuulettimia pois päältä, ettei niitten hyrinä sitten hirveästi haittaa tätä videoa. Täältä tulee nyt ensimmäisenä kanaa Elvikselle, maustamatonta. Elviksellä on herkkupäivä. Mä lupasin sille eilen hommat jotain herkkuja, tässä sitä nyt on. Ja sitten on tää perus, pari kiloa perunoita. Lauantai-makkara. Tää on ihan tämmönen hyvä halpa vaihtoehto leivän päälle. Ei siihen oikeastaan mitään sen enempää tarvi levitteen ja sitten joku saatana lauantai-makkaran. Meikäläinen pärjää ainakin ihan hyvin. Ja sitten löytyy Meksikan tomaattiketsuppia. Tää on ihan jees, vaikka onkin Pirkan tuote. Mä oon tainnut sanoa se ennenkin. Tää maksaa muuten 2 ja jotain. Mä en nyt tiedä sitten, onko se arvokasta. 740 grammaa. Pitkästä aikaa mynttoneita, mä en tiedä miksi mä aina huvittaa, kun nää putkahtaa tuolta esiin. Ja sitten presuja. Näitten hinta on edelleen pysynyt samana, ihme. 7 euroa, vitun kallista siitä.
Ja sit reissumiestä. Eli tää, mikä meikäläisillä on nykyään tapana, niin otan yleensä pikkupussi ruisleipääkin messiin. Ja sitten on pari pakettia näitä Patrian uunilenkkejä. Kyllä joku kapanossit ja vastaavat on huomattavasti parempia, mutta mä en tiedä. Mä tykkään käyttää näitä keitoksissani ja kapanossa ja vastaavia, niin mä en tiedä, niitä on jotenkin niin perseestä yrittää kuoria. Niin näistä se kuoriminen onnistuu sitten huomattavasti paremmin. Sen takia ja onhan nämä edullisempia. Ja sitten mä sain näköjään Rislan pitkiä filttereitä. Yleensä mä oon saanut Fimaa, mutta se ei nyt haitanne. Laatumerkki. Eikä niin hirveästi kalliimpia, kun ajattelee, kuinka paljon kokonaisuudessaan röykaamiseen menee. Jos tuossa tulee joku 10-20 senttiä enemmän, niin ei se oikeasti merkkaa enää suuntaan eikä toisiin. Ja sitten on pari pakettia näitä Fiman papereita. Näitä pitäisi taas käydä tsekkaamassa, jos löytäisi semmoisen kunnon läjän jostain. Täällä on tätä yhdessä paikkaa joskus myyty. Sellaisia jotain tuontisetkapapereita, niin niitä on 50 siinä boksissa. Ja se maksoi jotain 20-25 euroa. Mä en paikkaa paljasta, ettei kukaan me nappaa niin mun enää edestä. Tietäjät tietää. Ja sit löytyy kolme sipulia. Olisi ollut edullisempaa ostaa isompi pussukka, mutta tässä oli nyt jo sen verran näitä ostoksia, että mä tyydyin nyt tommosen. Ja sitten löytyy tietysti paahtoleipää, vaaleitaleipääkin pitää olla. Varsinkin nyt näin kuumilla ilmoilla, niin toi ruokahalu on vähän niin kuin sanotaan, että 2/5. Niin joskus tulee vedeltyä ihan sit vaan leivällä saatana koko päivä. Ja sitten pestyjä porkkanoita uuden sadon. Mitäköhän sekin tarkoittaa? Tai kyllä mä nyt tiedän, mitä se tarkoittaa, mutta onko se sitten niin kuin jotenkin eroako ne sitten jotenkin muista porkkanoista. Mä en ole mikään jyväjemmari, niin mä en ymmärrä tämmöisiä juttuja. Mutta porkkanat on hyviä. Ja sitten Elvikselle kuivaruokaa. Farmhouse Sensations. Tää on kanasysteemiä. Grillausmauste. Mulla oli taas vähän kaikki loppuun. Mun piti hommata sit kaikenlaista. Pari pussia makarylliä, sitä aina hyvä olla, koska se säilyy. Ja siitä saa sitten tehtyä kurmea aterian tarvittaessa, jos kaikki muut on loppu eikä kauppaa jaksa mennä. Ja sitten kriimis kissan herkkuja. Ja kevyt levi. Ja sitten meikäläiselle porsaan jauhelihaa. Tässä on muutama päivä vielä. Tai voi käyttää sitten. Mitä mun piti sanoa? En mä tiedä. Vittuko pää toimi. Niin tässä on viides päivä vasta. Viimeinen käyttöpäivä, niin ei tarvi alkaa heti valmistella. Ja jauheliha maustetta. Täältä löytyy tää toinen makaryllipussi. Ja sitten on Elvikselle vähän pirkkaa. Kuinkahan mä pussiin mä sitä otin? Otinko mä sitä kolme varmaankin? Ja sitten luonnollisesti Elvikselle kissan maitoa. Sitten jälleen kerran Elvikselle. Nää on nyt näitä keittopussukoita. Tää on tämmönen Farm Selection. Tässä on, tää on vähän niinku sitten lihakeittoa kissoille. Tässä on kanaa, nautaa ja lammasta. Ja tässä on 6 pussukkaa. Ja
Sitten löyty teetä meikäläisellä. Mä oon tosiaan vähentänyt kahvin juontia ja jos mun alkaa jotain ton tyylistä tekee illalla mieli, niin mä oon yleensä sitten kiehauttanut itselleni teet. Nää on, tee on ihan jees kans. Tosin en mä pystyis niinku koskaan kokonaan siirtymään teen juontia, kyllä mä nää aamukahvit tarviin. Mutta sitten iltateet on ihan jees aina välillä. Ja, ei tää sit muuta enää ookko lihaliemi valmista. Kyllä näillä nyt taas hetken pitäisi pärjäillä ja näin edespäin. Tosiaan ruokahaluko on mitä on, kun sanotaan, että tekee tota nistipataakin. Kyllä tossa nyt helposti sitten se pari päivää syö, ja, tai itse asiassa ehkä jopa kolme, jos tekee jotain leipää lisäksi viimeisellä päivällä. Sinänsä ihan jees, ja nyt mua hämää, koska... Joo, täältä se muuten löytyi, täällä on vielä yksi tuote. Ja tässä on nyt tää juustokumina. Mulle yksi tyyppi suositteli, että mun kannattaisi testata tätä nimenomaan nistipataan. Toki tää varmaan käy muihinkin. Ja mä en tiedä, onks mä... Siis kyllä mä oon ehkä jonkun ruoan seasta tätä joskus saattanut syödä, mutta mä en oo ikinä itse ostanut. Joten tää lähtee sitten testiin ihan videoiden ulkopuolella, kun meikäläinen noi sapuskat valmistelee joskus. Mutta joo. Katsotaas nyt vielä, mistä toi Elvis möllöttelee. Sillä on vähän vaihdellut nää paikat, mutta mä luulen, että se on verhon takana. Yllätetäänkö se? Ei ollut. Onko se taas tuolla? Ei. Voi ei, se on kadonnut. Onko se... Nyt on mysteeri. Elvis, miss out. Elvis. En mä tiedä. No, joka tapauksessa olkoon missä on, antaa hänen nyt olla rauhassa. Mutta joo, mä jatkan tosiaan nyt täällä ja jatkakaa te siellä. Ei kai tässä muuta. Palaillaan asiaan. Moro.